Jes, huomenta vaan minun puolestani täältä Tampereelta. Olen tosiaan Teijaryhtä, toimin Setassa nuorisotyön osallisuuden asiantuntijana ja virittelen tästä tämän näytön jaon päälle ja vielä jos joku ihana mulle kuittaisi, että se näkyy. Joo, näkyy hyvin. Loistavaa. Eli aloitetaan ihan perusasioista, nimittäin siitä, että mitä oikeastaan on seksuaalisen suuntautumisen ja sukupuolen moninaisuus. Mistä me puhutaan, kun me puhutaan näistä asioista, ja millaisia sanoja olisi tärkeää vähintäänkin tunnistaa? Eli ihan ekana, mitä se seksuaalinen suuntautuminen oikeastaan on? Sehän kertoo siis siitä, että kehen ihminen ihastuu, rakastuu, tuntee emotionaalista ja tai seksuaalista vetovoimaa. Eli seksuaalinen suuntautuminen, vaikka siinä nimessä on se seksuaalinen sana, niin se ei välttämättä aina pidä sisällään seksuaalista vetovoimaa. Ja on tärkeää myös tunnistaa se, että se ei aina kerro niin kuin seksistä mitään, tai yleensäkään ei kerro seksitavoista mitään. Ja usein onkin tyypillistä, että määritellään sitä omaa suuntautumista myös esimerkiksi romanttisen ja toisaalta seksuaalisen ulottuvuuden kautta. Ja tästä sitten tulee myöskin sellaiset käsitteet kuin aromanttisuus ja aseksuaalisuus. Eli aromanttisuus tarkoittaa sellaista suuntautumista, jossa ihminen ei koe emotionaalista vetoa tai ihastumista tai rakastumista ketään kohtaan, mutta voi esimerkiksi silti haluta muodostaa parisuhteita, muita suhteita, perhettä, muuta ihmisten kanssa, siinä missä muutkin, mutta ei koe sellaista emotionaalista ihastumisen tai rakastumisen tai rakkauden tunnetta. Ja toisaalta aseksuaalisuus, sellainen seksuaalinen suuntautuminen, jossa ihminen ei koe seksuaalista vetovoimaa toisia ihmisiä kohtaan. Mutta yhtä lailla voi sitten ihastua tai rakastua tai haluta perustaa perhettä, suhteita jollakin muulla kuin sen seksuaalisen vetovoiman perusteella. Ja on tärkeää muistaa se, että seksuaalisen suuntautumiseen liittyy monenlaisia ulottuvuuksia ja ei voi koskaan päätellä, niin kuin sitä, että millaisia suhteita ja millaisia vaikkapa seksitapoja ihmisillä on suhteissaan pelkästään sen seksuaalisen suuntautumisen perusteella. Ja seksuaalinen suuntautuminen onkin ennen kaikkea sosiaalinen kategoria ja sosiaalinen identiteetti, jolla tulisi olla lupa näkyä ja kuulua. Ja sanon tämän tässä siksi, että ehkä tyypillisesti seksuaalivähemmistön kuuluvien ihmisten seksuaalista suuntautumista on pidetty jonakin sellaisena asiana, mikä ei saisi olla samalla tavalla näkyvissä. Eli esimerkiksi tiedetään edelleen kouluista samaa sukupuolta olevilta pareilta, kuullaan sellaisia kokemuksia, että heitä kielletään vaikkapa kulkemasta käsi kädessä siellä koulun käytävillä tai muuten osoittamasta hellyyttä toisilleen, mutta sitten niin sanottujen heteroparien kesken tämmöiset hellyyden osoitukset myös julkisesti on sallittuja. Ja tämä ehkä liittyy ja kytkeytyy siihen, että seksuaalivähemmistöistä useammin ajatellaan, tai heitä ajatellaan nimenomaan sen seksin kautta ja niiden seksitapojen kautta, ja jos se seksuaalinen suuntautuminen tai ne seksitavat on jollakin tavalla siitä meidän yleisestä normista, eli heteronormista poikkeavia, niin silloin ajatellaan, että se onkin jotain, mikä kuuluisi sinne pelkästään yksityisyyden alueelle ja ei saisi näkyä. Mutta asiahan ei siis näin ole, vaan nimenomaan kaikki seksuaaliset suuntautumiset saisivat näkyä sillä samalla tavalla, samalla tasolla, myöskin julkisesti, esimerkiksi julkisina hellyyden osoituksina, ja tavallaan sittenhän on tietysti aina se, mitä ihmiset haluavat itse rajata sinne oman intiimin ja yksityisen alueelle. Ja sitten sukupuolen määritelmä. Etene on vuonna 2016, eli sosiaali- ja terveysalan eettinen neuvottelukunta on tehnyt tämmöisen erittäin hyvän ja monitahoisen määritelmän sukupuolella, ja aion nyt näyttää sen teille tässä kokonaisuudessaan. Eli sukupuoli on erilaisista geneettisistä, kehityksellisistä, hormonaalisista, fysiologisista, psykologisista, sosiaalisista ja kulttuurisista ominaisuuksista koostuva jatkumo. Ja tässä ehkä heti meinaa hengästyä, joku pelkästään luettelee tämän litaniaa, ja tässä onkin todella monta eri asiaa, mitkä tulisi ottaa huomioon. Mutta se, mitä tästä kannattaa erityisesti huomioida, niin tyypillisesti hän noi ensimmäiset ehkäpä 5 tai ainakin 4 ominaisuutta tai ulottuvuutta on sellaisia, jotka on kiinnostanut muun muassa lääketiedettä. Ja erityisesti ehkä niiden fysiologisten ominaisuuksien anatomian perusteella
on lähdetty määrittämään ihmisten sukupuolta. Eli tiedätte, että lasten sukupuoli edelleen syntymäyhteydessä määritetään tyypillisesti genitaaleja katsomalla. Mutta sehän ei ole koko totuus siitä, että mitä kaikkea se sukupuoli pitää sisällään. Vaan sitten kuitenkin ehkäpä yksilöiden elämässä ja meidän myöskin sosiaalisessa vuorovaikutuksessa niin noin kolme viimeistä ja erityisesti noin kaksi viimeistä, eli sosiaaliset ja kulttuuriset ulottuvuudet, tulee hirvittävän merkityksellisiksi ja oikeastaan vaikuttaa ehkäpä eniten siihen arkipäivän elämään. Ja sen lisäksi on hyvä huomata tästä määritelmästä se, että nämä erilaiset ulottuvuudet tai erilaiset ominaisuudet ei aina vie sen yhden yksilön sukupuolta ikään kuin samaan suuntaan, nämä kaikki eri ominaisuudet, vaan voi olla niin, että geneettiset, fysiologiset ominaisuudet veisi sitä sukupuolen määritelmää niin kuin vaikkapa lääketieteen silmissä sinne esimerkiksi naiseuden tai feminiinisyyden suuntaan, mutta sitten toisaalta esimerkiksi sosiaalinen ja psykologinen oma sukupuoli-identiteetti, oma ymmärrys omasta sukupuolesta voikin viedä esimerkiksi sinne mieheyden tai maskuliinisuuden suuntaan. Eli se ei tarkoita, että nämä kaikki ominaisuudet aina ihmisillä ikään kuin indikoisi samanlaisia asioita, vaan se kokonaisuus, mikä näistä ominaisuuksista ja ulottuvuuksista syntyy, voi olla hyvin monenlainen ja se on aina yksilöllinen. Ja kun me puhutaan sukupuolen moninaisuudesta ylipäätään, me puhutaan siis sukupuoli-identiteetistä, eli siitä ihmisen omasta tiedosta ja ymmärryksestä omasta sukupuolestaan. Kaikilla ihmisillä on jonkinlainen tieto tai ymmärrys omasta sukupuolestaan. Jotkut ihmiset ovat identiteetiltään sukupuolettomia, mutta heilläkin se sukupuolettomuus on se tieto ja ymmärrys siitä, että miten heidän sukupuoli tai sen sukupuolen poissaolo suhtautuu tähän meidän olemassa olevaan sukupuolijärjestelmään. Sitten me puhutaan sukupuolen ilmaisusta, eli siitä, miten ihminen esimerkiksi eleillä, ilmeillä, pukeutumisella, laittautumisella, koruilla, meikeillä, muulla mahdollisella ilmaisee ulospäin toisille ihmisille sitä omaa sukupuoltaan. Ja niin kuin ehkä tunnistatte, niin sukupuolen ilmaisun tavallaan ne sukupuolitetut tavat, esimerkiksi se, että mitkä vaatekappaleet on suunnattu tai valittu tai varattu millekin sukupuolelle, niin sehän on tiukasti kulttuurista kiinni. Eli esimerkiksi meillä länsimaisessa kulttuurissa tyypillisesti edelleen hameet ja mekot on jotakin naisille tai naiseuteen tai feminiinisyyteen varattua tai liitettyä, mutta näinhän ei todella ole kaikkialla maailmassa. Eli meidän pitää muistaa se, että sukupuolen ilmaisu on aina jollain tavalla kulttuuri- ja kontekstisidonnaista. Mutta koska me eletään tässä meidän kulttuurissa, niin silloin myös me ilmaistaan omaa sukupuoltamme tämän meidän kulttuurin sääntöjen, joko sen puitteissa tai niitä sääntöjä vastaan, mutta aina kuitenkin suhteessa jollakin tavalla niihin sääntöihin. Ja sitten me puhutaan kehon sukupuolitetuista piirteistä, eli esimerkiksi vaikkapa tiedätte hyvin sen, että esimerkiksi rinnat tai leveä lantio on jotakin sellaista, mikä yhdistetään naiseuteen tai feminiinisyyteen, ja toisaalta sitten vaikkapa naamakarvoitus on jotakin sellaista, mikä yhdistetään maskuliinisuuteen tai mieheyteen, mutta on tärkeää muistaa, että kehon piirteet ei kerro oikeastaan kenenkään sukupuolesta yhtään mitään. Ne kertoo enemmän siitä, miten meidän kulttuurissa ja yhteiskunnassa on lähdetty sukupuolittamaan niitä kehon piirteitä. Eli sukupuolta ei voi päätellä katsomalla. Kenenkään sukupuolta ei voi saada selville ulkoapäin katsomalla. Sen voi saada selville ainoastaan kysymällä ihmiseltä itseltään. Ja tietysti silloinkin ihmisellä on lupa kieltäytyä kertomasta tai myöskin lupa olla määrittelemättä omaa sukupuoltaan siinä tilanteessa tai ylipäätään. Eli jokaisella on oikeus sekä itsemäärittelyyn että määrittelemättä jättämiseen. Ja on tärkeää erottaa, että sukupuoli ja seksuaalinen suuntautuminen on keskenään erilaisia ja niin kuin eri asioita ja eri ilmiöitä. Eli monesti vielä Suomessakin ehkä julkisessakin keskustelussa saattaa mennä seksuaalinen suuntautuminen ja sukupuoli osin sekaisin. Se liittyy varmasti semmoisista kielellisistä seikoista, että esimerkiksi meillä joskus seksistä on puhuttu sukupuoleen liittyvillä sanoilla. Esimerkiksi puhutaan sukupuoliyhdynnästä joskus edelleen, hirveän vanhanaikainen käsite, tai toisaalta vaikkapa sukupuolisesta suuntautumisesta, kun tarkoitetaan seksuaalista suuntautumista. Eli nämä tämmöiset kielelliset seikat on niin kuin omiaan jotenkin sekoittamaan sitä, että kyseessä on oikeastaan kaksi eri ilmiötä. Ihmisellä itsellään
on niin kuin tyypillisesti kehittyy tieto ja ymmärrys näistä molemmista, sekä omasta seksuaalista suuntautumisesta että sukupuolesta. Ja joskus se oma pohdinta niistä voi kyllä toki kietoutua yhteen, mutta ne on kaksi kuitenkin erillistä ilmiötä ja erilaista ominaisuutta ihmisessä. Ja sukupuolen perusteella ei voi päätellä kenenkään seksuaalista suuntautumista, eikä seksuaalisen suuntautumisen perusteella kenenkään sukupuolta. No, olette ehkä törmännyt tämmöiseen kirjayhdistelmään kuin LHBTIQ, ja joskus siellä on myöskin toi A-kirjain, niin käydään nopsaa läpi sitä, että mitä sanoja tänne oikeastaan kuuluu alle. Mutta ennen kuin lähdetään katsoa niitä, niin mä haluan muistuttaa, että tärkeintä ei siis ole missään tapauksessa se, että opettelette jonkun listan identiteettejä ulkoa, mutta tärkeintä onkin se, että te tunnistatte, että tämmöiset sanat, mihin ne liittyy, liittyykö ne seksuaaliseen suuntautumiseen, liittyykö ne sukupuoleen, ja mistä niistä voisi löytää lisätietoa. Eli ei tarvitse opetella ulkoa, mutta täytyy tunnistaa, että mistä on kyse, jos nämä sanat nousee esiin. Eli täällä LHB ja sitten toi A, eli lesbous, homous, biseksuaalisuus ja sitten aseksuaalisuuden kirjo ja myös aromanttisuuden kirjo sinne A-kirjaimen alle. Eli lesbot tyypillisesti naisia, jotka kokevat vetoa toisiin naisiin, homot tyypillisesti miehiä, jotka kokevat vetoa toisiin miehiin. Biseksuaalit ja myöskin panseksuaalisuus on toinen lähikäsite biseksuaalisuudelle. Eli ihmiset, jotka voi kokea vetoa useampaan kuin yhteen sukupuoleen tai ihmisiin sukupuolesta riippumatta. Ja nämä on kattokäsitteitä seksuaalivähemmistöille. Ihmisillä voi tietysti olla paljon tarkempiakin tapoja vielä määritellä oma seksuaalinen suuntautumisensa, mutta vähintään nämä termit olisi hyvin tärkeää tunnistaa. Ja seksuaalivähemmistöillähän me tarkoitetaan tietysti vain sitä, että heitä on tilastollisesti meidän nykyisen tutkimustiedon valossa hieman vähemmän väestössä kuin sitten heteroita, jotka ovat siis seksuaalienemmistö. Ja heterous on myös seksuaalinen suuntautuminen siinä, missä seksuaalivähemmistöjenkin seksuaaliset suuntautumiset ovat. Eli ei ole hyvä lähteä sellaiselle ajatuslinjalle, että heterous on jotakin normaalia ja sitten on nämä seksuaaliset suuntautumiset, joita on vain vähemmistöillä, vaan seksuaalisia suuntautumisia on monia, heterous on niistä yksi. Sitten mennään tuonne toiselle puolelle, siellä on T-kirjain, joka tarkoittaa kattokäsitettä transihmiset, katsotaan kohta, mitä sinne transihmisyyden kattokäsitteen alle tulee. Ja sitten siellä on I-kirjain, eli intersukupuoliset. Ja mä pysähdyn tähän hetkeksi, koska intersukupuolisuus on jotakin vähän erilaista kuin se, mistä me puhutaan, kun me puhutaan esimerkiksi transsukupuolisuudesta tai transihmisistä. Koska intersukupuolisuus on ennen kaikkea kehollista moninaisuutta. Se on kehon luonnollisia variaatioita, jotka tyypillisesti liittyy jollakin tavalla esimerkiksi sukuelimiin. Ja intersukupuolisuus ei olekaan välttämättä ihmisille identiteettiä kuvaava sana, vaan se on ehkä ennen kaikkea heidän kehostaan jotakin kertova sana. Ja intersukupuolisuus on vahvasti lääketieteen määrittelemää, sen alle mahtuu monia erilaisia diagnooseja sellaisille kehoille, jotka eivät niin kuin tyypillisesti tai yksiselitteisesti vastaa sitä miehen tai naisen kehon mallikuvaa, joka lääketieteellä on. Yksi intersukupuolisuuden ehkä sillä tavalla tutuin muoto ihmisille monesti on se, että siellä synnärillä, kun kurkataan vauvan genitaaleja ja yritetään määrittää sitä sukupuolta, niin havaitaan, että ne genitaalit ei vastaa sitä tyttövauvan tai poikavauvan genitaalien mallikuvaa. Ja silloin lähdetään katsomaan, että hetkinen, mitäs tässä onkaan. Mutta muita intersukupuolisuuden muotoja on esimerkiksi sellaisia, jotka voidaan havaita vasta murrosiässä. Esimerkiksi siinä kohtaa, kun tytöksi syntymässä määritellyllä aletaan odotella kuukautisten alkamista, ja kun ne ei ala, niin tehdään esimerkiksi ultraäänitutkimusta, ja havaitaan, että munasarjoja ei ole, tai vatsasta löytyy piilokivekset, tai kiveskuudosta, tai jotakin muuta. Eli onkin kehittynyt sellaisia elimiä kehoa, joita ei ole osattu arvata ikään kuin siitä päälle päin näkyvästä kehosta, että mitä sieltä sisältä löytyy. Ja sitten intersukupuolisuuden ehkä yksi sellainen niin kuin tärkeä asia muistaa on se, että useimmat intersukupuoliset keholliset variaatiot ei vaadi välitöntä lääkehoitoa tai ylipäätään lääketieteellistä interventiota. Lisämunuaiseen liittyvä diagnoosi, joka vaikuttaa sit suola- ja hormonitasapainoon, niin on oikeastaan yksi sellainen niin kuin ainoa intersukupuolisuusdiagnoosi, joka tyypillisesti tarvii heti lääketieteellistä interventiota jo pienellä vauvalla. Mutta monesti intersukupuolisuus on vaan semmoista kehollista moninaisuutta, josta ei oikeastaan olekaan terveydelle haittaa. Mutta siitä huolimatta Suomessa edelleen tänäkin päivänä tehdään
kosmeettisia tai niin sanottuja normalisoivia kirurgisia toimenpiteitä jo hyvin pienille vammoille. Eli intersukupuolisuudessa tulee aina muistaa se, että se on vahvasti lääketieteeseen kytkeytynyt sana, ja intersukupuolisille ihmisille edelleen lääketieteen varjolla tehdään ihmisoikeusrikkomuksia. Ja tämä voi olla yksi syy sille myöskin, miksi se ei ole välttämättä yhtä tärkeä semmoisena identiteettisanana. Mutta jonkun intersukupuolisen identiteetti voi olla intersukupuolinen. Toisaalta intersukupuolisen sukupuoli-identiteetti voi olla mies tai nainen tai muun sukupuolinen siinä, missä kenen tahansa muunkin. Eli kehollinen moninaisuus ja intersukupuoliset variaatiot ei kuitenkaan vielä kerro yhtään mitään siitä ihmisen sukupuoli-identiteetistä. Jos olette kiinnostuneet lukemaan intersukupuolisuudesta lisää, niin tietoa löytyy valtavasti netistä. Ja kun saatte nämä diat jälkikäteen, niin laitetaan sinne myöskin linkkejä semmoisen oikean ja asiallisen tiedon lähteille. Mutta sitten mennään takaisin tänne T-kirjaimeen ja transihmisiin. Transihmiset, intersukupuoliset, luetaan tyypillisesti sukupuolivähemmistöihin. Heitä on siis tilastollisesti vähemmän kuin cis-sukupuolisia, joista kerron kohta. Transihmisten alle tulee kolme tällaista käsitettä, eli transvestiitit. Transvestiitit on ihmisiä, jotka kyllä on ihan tyytyväisiä siihen sukupuoleen, joka heille on syntymässä määritetty, eli se arvaus siellä synnärillä on mennyt oikein, mutta heillä on myös vahva tarve ja kyky samastua johonkin toiseen sukupuoleen ja tuoda sitä esiin, ilmaista sitä omassa elämässään. Ehkä tyypillisin transvestiitti on syntymässä pojaksi määritetty mies, joka kyllä on ihan samaa mieltä siitä, että tämä on hänen sukupuoli-identiteettinsä, mutta jolla on myös vahva kyky ja tarve ilmaista naiseutta, naisellisuutta, feminiinisyyttä, esimerkiksi pukeutumalla ja laittautumalla. Transsukupuolisuus. Ihan rautalangasta vääntäenhän transsukupuolisuus tarkoittaa vain sitä, että se synnärillä sukupuolesta tehty määritys on mennyt pieleen. Eli ihmisen sukupuoli-identiteetti ei olekaan se, mitä siellä synnärillä on genitaalien perusteella hänelle päätelty. Sitten on muun sukupuolisuus, joka on osin transsukupuolisuuden alle sijoittuva käsite, mutta kaikki muun sukupuoliset ei määrittele itseään transsukupuolisiksi. Muun sukupuolisuus on sellainen sukupuoli-identiteetti, joka ei ole yksiselitteisesti miehen eikä naisen sukupuoli-identiteetti. Se voi olla jotakin siltä väliltä, jokin niiden yhdistelmä tai kokonaan näiden kahden käsitteen niin kuin ulkopuolelta tai ikään kuin niin, että ei ollenkaan sijoitu mitenkään siihen käsitehässäkään, joka meillä tyypillisesti sukupuolelle on tarjolla. Eli muun sukupuolisuuskin on kattokäsite, joka oikeastaan kertoo ihmisen sukupuolesta vain sen, että se ei kuulu kumpaankaan näistä kaksijakoisen sukupuolijärjestelmän sukupuolista. Eli jokaisella muun sukupuolisella on hyvin yksilöllinen identiteetti ja tavallaan se, että tietää, että joku on muun sukupuolinen, niin ei vielä kerro ihan hirveän paljon muuta siitä identiteetistä. Transsukupuolisten ihmisten sukupuoli-identiteetit voi olla miehen, naisen, ihan siinä, missä kenellä muulla tahansa. Mutta transsukupuolisuus on tosiaan sitä, että sukupuoli-identiteetti on jokin muu kuin mitä siellä synnärillä on määritelty. Ja sitten meillä on cis-ihmiset, eli cis- ja trans-sanat tulee latinasta. Trans tarkoittaa jonkin niin kuin ylittävää tai jonkin kanssa toisella puolella olevaa, ja cis-ihmisyys tai cis tarkoittaa sitten taas samalla puolella olevaa. Eli jos oikein rautalangasta väännän ja yksinkertaistaan, niin siis ihmiset on samalla puolella sen heille synnärillä tehdyn sukupuolimäärityksen mukaan, eli heillä on käynyt tuuri siinä arvauksessa. Ja me puhutaan tosiaan sukupuolen moninaisuudesta, sukupuoli-identiteetistä, sukupuolen ilmaisusta ja kokemisesta ja sitten niistä kehon sukupuolitetuista piirteistä ja kehon variaatioista, joita intersukupuolisuuteen liittyy. Sitten on vielä kysymysmerkki, eli omaa identiteettiään pohtivat. Ja tämä on erityisesti nuorten kohdalla hirvittävän tärkeä siitä syystä, että meidän ei tule hoputtaa nuoria tekemään niitä määritelmiä omasta itsestään, vaan on tosi ok olla tietämättä tai olla määrittelemättä omaa seksuaalista suuntautumista tai sukupuolta. Sitten puhun kohta vähän lisää siitä, että miten sukupuolen moninaisuus näkyy lapsilla. Joskus puhutaan sukupuolta epätyypillisesti ilmaisevista lapsista, kun halutaan kuvata sitä, että se lapsen sukupuolen ilmaisu ei olekaan linjassa sen sukupuolen kanssa, mitä hänelle on määritetty ja mitä häneltä ehkä odotetaan. Ja tässä on seksuaalisen suuntautumisen ja sukupuolen moninaisuus ja tämä kirjainhässäkkä. Toivon, että tämä on hieman avannut teille tätä, mistä me tänään puhutaan. Ja tosiaan, niin kuin tässäkin huomaatte, niin seksuaalinen suuntautuminen ja sukupuoli tuolla omilla puolillaan tuota kuvaa ja omina ilmiöinään. Sitten tuli vielä Q-kirjain. Se tarkoittaa sanaa queer,
Eli queer on jotakin sellaista, joka ikään kuin vähän välttelee tai pakenee kaikenlaisia tarkempia määrittelyjä, mutta on jotakin normeista poikkeavaa tai normien vastaista. Se voi määrittää niin ihmisen seksuaalista suuntautumista kuin sukupuoltakin. No sitten, moninaisuudesta lapsuudessa. Sukupuolen ilmaisun moninaisuus on osa kehitystä ja on tuonut tämän tähän siksi, että helposti ehkä aikuiset, ehkä vanhemmat tai joskus myös varhaiskasvatuksen työntekijät tai muut, jotka lapsen kanssa toimii, niin saattaa tehdä aika pitkällekin meneviä päätelmiä tai oletuksia siitä, että miten lapsi ilmaisee sukupuoltaan pienenä. Ja usein sitä lähdetään päättelemään joko sitä, että lapsen seksuaalinen suuntautuminen olisi jotakin muuta kuin hetero, tai että lapsen sukupuoli-identiteetti kehittyisi joksikin muuksi kuin mitä siellä syntymässä on määritetty. Mutta meillähän ei ole kellään kristallipalloa, me ei voida tietää, miten se lapsi kasvaa ja kehittyy, eli on hirveän tärkeää välttää sellaisia niin kuin, liian nopeasti tehtyjä oletuksia siitä, että mitä se lapsen sukupuolen ilmaisu oikeastaan tarkoittaakaan. On tärkeintähän siinä hetkessä on tukea lasta ilmaisemaan sukupuolta sellaisilla tavoilla, jotka siitä lapsesta tuntuu mukavilta. Ja sehän on tosi ok, jos lapsi haluaa kokeilla jonakin päivänä laittaa hameen päälle ja toisena päivänä laittaa sitten housut tai muuten pukeutua tosi poikamaisesti tai leikkiä niitä niin sanottuja tyttöjen tai poikien leikkejä. Eli aikuisina kasvattajina se, mitä me voidaan tehdä, on se, että tuetaan sitä, että lapset saa ilmaista sukupuoltaan moninaisesti ja kokeilla kaikenlaisia juttuja siihen liittyen. Ja jutellaan lasten kanssa siitä, että miksi jotkut jutut pidetään tai mielletään edelleen tyttöjen ja poikien jutuiksi ja miksi se on oikeastaan vähän hassua ja hölmöä ja siitä ihan kauheasti välttämättä tarvitsisi edes välittää. Jo pieni lapsi osaa kertoa itse oman sukupuolensa. Lapset alkaa tyypillisesti 2-4 vuoden iässä hahmottaa jollakin tavalla omaa sukupuoltaan ja myöskin sitten sanallistaa sitä ikätasoisesti siinä vaiheessa. Ja edelleen me ei voida tietää niin kuin tarkasti tai varmaksi sitä, että jos lapsi sanoo olevansa jotakin sukupuolta, vaikkapa 3-4 vanhana, että onko se, tuleeko se olemaan hänen sukupuoli-identiteettinsä hänen koko elämänsä läpi. Mutta sillähän ei ole mitään merkitystä. Sillähän on merkitystä, että miten me kohdataan se lapsi ja kohdellaan häntä ja tuetaan häntä siinä hänen omassa sen hetkisessä tilanteessaan. Ja on tärkeää muistaa, että kun me puhutaan seksuaalista suuntautumisesta, usein ajatellaan, että se liittyy vain seksiin ja johonkin aikuisuuteen, mutta kyllä myös lapset kokee ikätasoisia ihastumisia ja emotionaalista vetoa. Ja jo pieni lapsi voi saada ikään kuin kiinni siitä, että siinä ihastumisessa onkin jotakin hassua tai väärää, jos se kohdistuu samaa sukupuolta olevaan. Tosiaan tieto ja ymmärrys omasta sukupuolesta ja seksuaalista suuntautumisesta kehittyy ja tarkentuu läpi elämän. Ja siksi olisikin tärkeää antaa tilaa niille pohdinnoille ja kokeiluille ja sille, että niitä asioita saa nimetä ja sitä itsemäärittelyä saa muuttaa siinä matkan varrella. Koska niin kuin me kaikki tiedetään, me saadaan koko ajan lisää tietoa itsestämme ja myöskin koko ajan tulee tavallaan tarkempia ja parempia sanoja sille, että miten me voidaan määritellä itseämme, siis muissakin asioissa kuin sukupuolen tai seksuaalisen suuntautumiseen liittyen. Mutta ehkä erityisesti näihin asioihin liittyen, niin on tärkeää, että me annetaan tilaa sille, että joskus voi määritellä itsensä jollakin sanalla, ja sitten kun tulee parempi, enemmän sitä omaa identiteettiä kuvaava sana vastaan, niin on ihan ok myös vaihtaa siihen. Eli ei vaadita varsinkaan lapsilta ja nuorilta semmoista jotenkin pysyvää tai varmaa tietoa, vaan enemmänkin tuetaan sitä pohdintaa. On hirveän tärkeää, että lapset ja nuoret saa ikätasosta ja asiallista tietoa siitä aiheesta. Ja semmoinen tärkeä ohjenuora vielä, että salailu, välttely ja kieltäminen ei mitenkään muuta sen lapsen seksuaalista suuntautumista tai sukupuolta. Ne on semmoisia synnynnäisiä sisäisiä asioita, joita ei voida ulkopuolelta muuttaa. Mutta sen sijaan salailulla, välttelyllä tai sen asian kieltämisellä voidaan aiheuttaa sitä, että lapsen luottamus aikuisiin heikkenee. Lapsi joko lakkaa kertomasta niistä asioista, mutta pohtii niitä itse, tai sitten sulkee ne asiat pois myös omasta mielestään. Ja silloin on hirveän tyypillistä, että ne sitten kuitenkin sieltä jossakin vaiheessa nousee esiin ja voi tuottaa aika negatiivisia fiiliksiä. Tietysti myös sisäistetty itsesyrjintä, josta tänään kuullaan myöhemmin vähän enemmän, ja myös sellainen itsetuhoisuus ja ylipäätään omaan kehoon kohdistuva inho voi lisääntyä silloin, jos lapselta kielletään se oman identiteetin pohtiminen ja siitä puhuminen. Ja me tiedetään tutkimusten mukaan, että sosiaalinen transitio, eli se, että lapsi saa tulla kohdatuksi siinä sukupuolessa, mitä hän itse kertoo olevansa, ja esimerkiksi tulla kutsutuksi sillä nimellä, minkä itse itselleen valitsee,
niin tukee hirvittävän paljon lapsen kehitystä ja mielenterveyttä. Otetaan lyhyesti sitä, miten sateenkaarinuoren identiteettikehitys ehkä tyypillisesti voi mennä. Tämä on siis tietenkin yksinkertaistus, mutta siihen liittyy se henkilökohtainen prosessi. Translapsilla tai nuorilla sukupuoliristiriidan tunnetta, kehodysforiaa, toisaalta seksuaalivähemmistöön kuuluvilla nuorilla ehkä ne ekat ihastumiset, rakastumiset siihen vaikkapa samaa sukupuolta olevaan tyyppiin. Eli tulee se ymmärrys itselle siitä, että hetkinen, minussa on jotain tällaista ja miten minä sitä itse käsittelisin. Sitten on se sosiaalinen prosessi, eli ne sellaiset niin kuin viestit ja normit, mitä tulee ympäristöstä, läheisiltä, kasvattajilta, oppimateriaalista tai mediasta, myöskin sosiaalista mediasta. Ja näiden yhteispelinä, näiden yhteistyössä syntyy se identiteettikehitys ja se merkityksen anto sille omalle identiteetille. Ja nyt ne kolme tärkeintä asiaa tähän liittyen. Henkilökohtainen prosessi, seksuaalinen suuntautuminen, sukupuoli on aina sisäsyntyisiä ominaisuuksia. Ne ei ole ulkopuolelta muutettavissa. Mutta se, mihin me voidaan vaikuttaa, on se sosiaalinen prosessi. Me voidaan tarjota asiallista tietoa, me voidaan tarjota tukea, me voidaan reagoida positiivisesti, kun nuori pohtii näitä asioita, kertoo niistä meille. Eli tämä on se vaikuttamisen paikka. Ja tietysti tämän näiden henkilökohtaisen ja sosiaalisen prosessin vuorovaikutuksen tavoitteena olisi se mahdollisimman hyvä minäkuva ja mielenterveys. Jes, nyt katson kelloa, että mun aikani on lopussa. Palaan teille vielä juttelemaan tässä myöhemmin iltapäivällä ja lopetan oman tiiviin esitykseni tähän. Kiitos ja nähdään myöhemmin.